Joko Putin yrittää piilotella jotain todella isoa poliittista ongelmaa Venäjällä, tai se yrittää piilotella jotain todella suurta ongelmaa sen kaapissa. Se on varmaan itse asiassa kummatkin. Nyt on 9.8.2013. Mä istun mun huoneen sängyllä ja valmistaudun kohta lähteä Suomenlinnan leikkiin Robin Hoodiin. Mutta siis mä oon Chike Ohanwe, 24-vuotias näyttelijä. Ja mä oon huolissani Venäjän tämänhetkisestä tilanteesta. Siellä ihmisoikeudet on ihan päin prikkalaa ja se on ihan naurettavaa, kuinka paljon nykymaailmassa voidaan oikeasti vieläkin elää jotenkin kivikaudella, mitä tulee seksuaalivähemmistöjen oikeuksiin. Ihmisoikeus kuuluu kaikille. Ja siitä syystä ihmisoikeusten suojeleminen kuuluu myös ihan kaikille. Ja silloin kun niitä jossakin sorretaan, se koskettaa sua, mua ja ihan kaikkea ihan yhtä lailla. Ja mä en halua olla tumput suorina ja katsoa sitä, kun naapurissa tehdään naurettavia ihmisoikeusloukkauksia ja riistetään ihmisiltä se oma ihmisyys. Joten sen pidemmittä puheitta, minä, Chike Ohanwe, seison sanojeni takana sanoessani tämän, että it's okay to be gay, ja että jokainen ansaitsee ympäristön, jossa pääsee täyteen potentiaaliinsa. Ympäristö, jossa kokee olevansa ylpeä itsestään, koska me ollaan kaikki tähtiä. Ihan joka ikinen. Meidän sisällä on universumin kokoinen tietoisuus. Eikä universumiin voi laittaa pienen boksiin vaan niinku rahanahneuden tai poliittisen vallanhimon tai uskonnon nimissä. Me ollaan enemmän kuin se. Ja mä haluan mun lapsille maailman siisteimmän mestan elää. Ja siis äiti, kukaan ei ole raskaana, mutta vois olla, silleen, kun 9 kuukautta on kuitenkin tosi lyhyt aika, ja vahinkoja voi sattua, niin tavallaan niinku, sen hyvän maailman pitäisi olla täällä nyt. Näytetään naapureille, että me täällä Suomessa välitetään seksuaalivähemmistöjen oikeuksista, täällä ja siellä. Tuossa alhaalla on linkkejä liittyen asiaan, lisää infoa löytyy Googlesta. Ja ihmiset, sanokaa silloin, kun maailma on menossa kierroon suuntaan. Koska pahikset voittaa ainoastaan silloin, jos hyvikset ei tee mitään silloin, kun pahikset sössii ihan älyttömän kovaa. Homoille tasavertaiset oikeudet täällä ja Venäjällä ihan kaikkialla. Halloo. Ja jos sä oot munkaan samaa mieltä, niin jaa tätä videoa ja vielä siistimpää, tee oma. Koska sä oot siisti just sellaisena kuin sä oot. Ja ansaitset saada arvoisessa maailman. Ei tässä muut. Hei, Chaikki kiittää ja kuittaa. Vietä ihana päivä. Moi.